No niin, tervetuloa kaikki tänne Jumalan palvelukseen Vuosaaren vapaaseurakuntaan. Ja minä olen Tiina Simula ja sitten tässä kokouksessa puhuu Jaakko Simula, joka on seurakunnan johtaja, ja sitten Anne Ingman Virtanen ja pianistinsa kanssa ja viulistin kanssa täällä paikalla. Tervetuloa. Ja me nauhoitetaan tämä Jumalan palvelus ihan omaa väkeä varten. Ja aloitetaan ihan, ensimmäisenä mä rukoilen ihan lyhyesti ja sitten aloitetaan ylistyslaululla ja voitte kaikki tulla tuohon, tai kiitoslaululla. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan tänä päivänä olla yhdessä koolla, ja Herra, mä pyydän siunausta tämän kokouksen ylle, Herra. Kiitos Jeesus, että sinä olet täällä paikalla Pyhän Henkesi kautta. Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Anne, ole hyvä. Rauhaa teille kaikille. Ennen vanha ainakin sanottiin niin. En tiedä miten te tervehditte täällä seurakunnassa, mutta kun olin nuori, niin aina seurakunnassa sanottiin rauhaa. Aloitetaan semmoisella yhteislaululla, kun kiitos kun saan tässä olla. No niin, nyt kun täällä on lapsia niin runsaslukuisesti paikalla, niin me ollaan kaikki sen verran lapsenmielisiä, että nyt kuunnellaan yhdessä tähän. Se löytyy missioon liittyvä Jippii-kuoron laulu ja kaikki saa tulla tähän mukaan.
Ja sitten ylistetään yhdessä Herraa. Kaikki tulkaa kaikki mukaan palvomaan Herraa ja olkaa hyvä, Anne Ingman Virtanen. Kiitos. Aloitetaan tämmöistä. Näettekö te sanat muuten? Onko mä vähän edessä? Ei. Okei, se näkyy. Hyvä. Eli oi Jeesus kuningas. Nostako ylös kaikki? Antti Saisto. Oi Jeesus kuningas, Herra ei vertaista soo, ainaisesti rakkautesi viimeitä mä ylistän. Kiitos Herra, että sä oot meidän kuningas. Kiitos Herra, että sä oot suurin kaikista, sä oot voittamaton. Herra, sä oot meidän turvamme ja linnamme, vapahtaja. Herra, me halutaan tuoda sulle kaikki kiitos ja ylistys ja kunnia. Iankaikkisesti. Amen. Jatketaan laululla Oot Herrani, kuninkaani. Onko tää tuttu teille? Tää on musta niin ihana. Mihin surutasi vertaisi?
Eikö se ole ihanaa, että ei vaan Jeesuksen nimi ole kirjoitettu meidän sydämeen, vaan meidän nimet on kirjoitettu taivaan kirjoihin. Amen. Lauletaan vielä tämmöinen laulu, kun sielut janoavat, eli sateisiin lähdetään. Sateesi aina langeta, joo, mutta tässä on vanhat nuotit, siinä on väärä otsikko. Laulut ja onkos tää hyvä? No niin. Jos mä laitan nyt tuonne. Noin, kuuluuhan tää tästä. Saa istua nyt. Joo, pystytkö sä laittamaan tuon vähän niin kuin alun? Ai se kääntyy näin, no hyvä. Hannele kysyi, oliko se eilen, että haluaisinko mä kertoa mun uskoon tulosta. Mä sanoin, että mä mietin, mutta sitten mä tänään vastasin, että joo, että kyllä mä voin kertoa. Et mulla ei ole mitään semmoista maata järisyttävää, mitään hirveän raflaavaa uskoon tuloa. Et mä en ole mikään ex-kriminaali enkä mikään ex-huippu-urheilija, enkä mikään ex-missi, enkä ex-iskelmälaulaja, enkä ex-alkoholisti, enkä mitään muuta sellaista, että olisi kertoa joku sen tyyppinen uskontulotarina. Et mä kerron teille vähän mun hengellisestä taustasta. Mä synnyin uskovaiseen perheeseen keskimmäisenä lapsena. Mulla oli isoveli Markku ja on pikkusisko Ulla. Ja äiti ja isä oli. Et nyt Markku ja isä ja äiti ovat jo taivaan kodissa. Olleet monta vuotta. Mun äitini perhe oli helluntalainen. Ja mun ukki oli tunnettu helluntai-saarnaaja, seurakunnan pastori Kuopiossa.
Ja mun isän perhe oli luterilainen. Ja kaikki asu siellä Kuopiossa, molemmat perheet. Savolaisia juuria minulla. Ja silloin kuulija, kun savolaiset puhuu, niin vastuu on kuulijoilla. Mun äiti kasvoi uskon asioiden äärellä pienestä pitäen, niin kuin minäkin. Mutta mun isä tuli uskoon vasta nuorena. He muuttivat sitten sieltä Helsinkiin, jossa mäkin olen syntynyt. Ja mä sain kasvaa semmoisen uskovaisen suvun keskellä. Et mun koko äidin suku oli uskovaisia, me käytiin samassa seurakunnassa ja hengelliset asiat tuli todella tutuksi ihan pienestä pitäen. Ja seurakunta oli tosi tärkeä paikka mulle, varmasti lapsenakin. Sinne mentiin vanhempien mukana, mutta myös nuorena. Oli tosi tärkeä paikka ja me käytiin siellä usein nuorena, jopa monta kertaa viikossa. Et me niin kuin elettiin siellä seurakunnassa, me nuoret. Kesälomallakin me oltiin isovanhempien kesämökillä. Sukulaisten kanssa vietettiin paljon aikaa siellä. Eikä vain suvun kanssa, vaan siellä kävi myös seurakuntalaisia. Siellä järjestettiin lastenleirejä. Et mä oon vähän kasvanut niin semmoisessa melkein niin kuin kommunissa. Mutta sitten 10-vuotiaana mä muistan ensimmäisen kerran, kun mä jotenkin rupesin niin kuin kokemaan, että mä tarvin Jeesusta sillain niin kuin konkreettisesti. Ja mä annoin elämäni Jeesukselle. Siihen aikaan mentiin seurakunnassa alttarille ja siellä tehtiin monena sunnuntaina parannusta. Ja mä kävin myös kasteella silloin 10-vuotiaana, koska mä oon helluntalaiskohdista, niin meitä ei kastettu lapsia pienenä. Ja se oli hieno hetki, mut kastettiin mun veljen ja mun 2 serkkutytön kanssa ja meidän ukki kastoi meidät. Mä uskon, että se on ollut valtavan siunattu hetki myös ukille, kun hän sai kastaa ensimmäiset 4 lastenlasta. Oltiin ne vanhimmat. Ja sitten seuraavan kerran mä koin semmoisen hengellisen uudistumisen 13-vuotiaana. Mä muistan, että mä olin semmoisella nuorten leirillä ja siellä oli yksi semmoinen Paula-niminen tyttö, vähän meitä vanhempi. Ja hän oli niin palavasti uskossa ja voi että mä janosin. Mä ajattelin, että ihana, että hän on niin kuin noin uskossa, että tommonen mäkin haluaisin olla. Ja, että se oli semmoinen selkeä käännekohta niin kuin nuorena. Mä niin kuin ymmärsin silloin, että mitä se Jeesuksen seuraaminen niin voi tarkoittaa. Että se on enemmän kuin se lapsen usko. Mutta siihen aikoihin mä aloin myös koulussa kokea itseni vähän erilaiseksi, koska aika nopeasti nuorilla tuli se semmoinen murrosikä ja kaikkea mitä siihen liittyy. Ja tuli bileet ja mä olin siis jo 11-vuotiaana järjestettiin ensimmäiset bileet koulussa, oppikoulussa tai niin kuin jonkun kotona. Ja mä en olisi oikeastaan halunnut mennä sinne, mutta sitten mä ajattelin, että mä menen nyt kun pyydettiin niin nätisti. Mutta mulla oli kauhean ahdistava olo siellä koko ajan. Yksi poika pyysi mua sen viereen istua keinuun ja mä olin kun mä meinasin siis ihan saada paniikkikohtauksen. Mä sanoin, että en tule ja mä ajattelin, että mä en ikinä enää tule tänne näin tämmöisiin juhliin. Ja muutaman kerran mua pyydettiin, mutta sitten ei enää pyydetty, kun mä aina sanoin, että en tule. Aina oli joku tekosyy. Ja jossain vaiheessa sitten sain kyllä vähän kokea pilkkaakin siitä, kun tuli selville, että mä oon uskovainen. Mä laitoin sitten rohkeasti semmoisen Jeesus rakastaa sinua semmoisen, mikä se on semmoinen pinsetti johonkin tähän. Niin rintamerkki, siitä tuli kyllä vähän ikävää palautetta, mutta en ottanut pois sitä. Mutta ei tullut pojat kysyä sitä enää keinoa. Mitä? Tuliko pojat kysyä keinoa? Ei tullut, ei. Joo, mutta sitten mä vaihdoinkin koulua, mutta ei siitä sen enempää. Mutta onneksi mä oon ollut niinku jälkikäteenkin onnellinen siitä, että mä en lähtenyt mukaan tähän bileporukkaan mukaan, että on varmaan säästynyt monelta pahalta asialta, joka olisi rikkonut mua. Sitten tosiaan
13-14-vuotiaana mä aloin käydä seurakunnan nuorten toiminnassa. Ja siihen aikaan nuoria oli tosi paljon. Se oli semmoista nuorisoherätyksen aikaa 70-luvulla. Se oli tosi mahtavaa, hienoa aikaa. Et me tosiaan elettiin niin kuin seurakunnassa. Oltiin monta kertaa viikossa, evankelioitiin kaduilla ja nuoria tuli uskoon. Ja siis seurakunnassa kävi niin kuin nuorten kokouksissa kävi myös vanhemmat ihmiset. Se oli niin kuin ihan täys. Ne oli niin mahtavia kokouksia. Muutamat vastuunkantajista oli silloin muun muassa Antero Laukkanen, mutta meillähän oli Mooses sekä Hursti, Hessu ja Mikko. Oikeastaan Hurstin koko perhe oli siellä seurakunnassa, oli paljon muitakin. Ja me nuoret, me käytiin raamattutunneen, me istuttiin siellä eturivillä, meillä oli raamatut, meillä oli muistiinpanovälineet ja me saatiin kunnon opetusta raamatusta. Ja se on musta hirveän tärkeää, että nuorille opetetaan niin kuin syvällistä raamattua. Ja sitten 16-vuotiaana, kun mä lopetin peruskoulun, se oli silloinen oppikoulu, niin mä sain valtavan halun lähteä Ruotsiin raamattukouluun. Mä tiesin semmoisen paikan Bethel-instituutin tuolla Ruotsissa, koska mun ukki oli käynyt siellä puhumassa ja sitten sieltä oli tullut se rehtori meidän seurakuntaan puhumaan ja mulla oli aivan valtava halu lähteä sinne. Mä sanoin sitten yksi kerta isälle, että isä, oli telttakokoukset ja se oli se Eppe Polin, se rehtori siellä ja mä menin hänelle sanoa, että saisinko mä noin hakemuspaperit, että mä haluan tulla sen raamattukouluun syksyllä. Sitten mä menin isälle sanoa, isä sanoi, että sinä vois sinne lähteä, sinä olet liian nuori. Mä sanoin, kyllä mä voin lähteä, että siellä on 16 ikäinen. No, isä marssi saman tien rehtorin puheille ja sanoi, että ei Anne voi tulla, Anne on liian nuori. Sitten se sanoi se, että kyllä, että katsotaan, että me tehdään valinta sitten, mutta kyllä me tunnetaan teidän perhe näin, niin se on ihan ok. Niin me sitten lähdettiin ja isä oli jopa saattamassa. Ja mä olin siellä tosiaan kaksi vuotta. Ja sitten palasin takaisin Suomeen, toki lomillakin kävin Suomessa. Ja paluu arkeen varsinkin, kun Viking Linelle tuli ja niillähän mä matkustin siihen aikaan, niin se oli kuin pudotus taivaasta maan päälle. Se ero oli niin valtava, kun sä oot koko ajan raamattukoulussa hengellisten asioiden ääressä. Ja, se oli kyllä vaikea tulla niin kuin arkeen, mutta sanon, että olen kokenut, että se oli tosi vahva semmoinen perustus mun elämälle. Tämä, että mulla oli uskovainen perhe, seurakunta ja sitä raamattukoulu. Että se antoi nuorelle ihmiselle semmoisen evät elämään. Mä en koskaan sitä niin kuin katunut, että mä oon lähtenyt Jeesusta seuraan. Enkä ole tietoisesti koskaan lähtenyt Jeesuksen luota pois. Ja se ei tarkoita sitä, että elämä on aina ollut helppoa. Koska jokaisen meillä on varmasti omat murheet ja vaikeutemme elämässä, mutta niistä selvitään, koska Jeesus on meidän kanssa. Ja hän on luvannut olla joka päivä meidän kanssa elämän maailman loppuun asti. Ja sitten se, mistä mä vielä haluan lyhkäisesti sanoa, on se, että mä oon nähnyt sit omassa elämässä sen siunauksen, mitä uskovaisessa perheessä kasvaminen voi tuoda ja uskovaisessa suvussa. Ja musta se on niin kuin kalleinta maailmassa, että voi välittää lapsille, omille lapsille, lastenlapsille sanomaa Jeesuksesta. Ja sitten myös niistä ihmeistä, meidän pitäisi kertoa niistä ihmeistä, mitä Jeesus on tehnyt meidän elämässä. Kaikkia rukousvastauksia ja mäkin olen saanut paljon rukousvastauksia. Usein mä haluan kertoa niitä omille lapsille. Nyt kun meillä on 5 lastenlasta, niin hekin uskoo Jeesukseen, meidän tyttäret on uskossa ja heidän perheet. Ja, se on niin kuin valtava siunaus. Ja mä haluan niin kuin jakaa lapsille, näille pienillekin Jeesuksesta. Ja kun he oppivat enemmän ymmärtää, niin kertomaan. Ja mä luen tästä muutaman raamatun paikan tästä raamatusta. Oli Psalmi 71, 17-18. Täällä sanotaan, että
Jumala, sinä olet opettanut minua hamasta nuoruudestani ja yhä vielä minä sinun ihmeitäsi julistan. Älä Jumala minua hylkää vanhaksi ja harmaaksi tultuani, niin minä julistan sinun käsivartesi voimaa nousevalle polvelle. Sinun väkevyyttäsi kaikille vielä tuleville. Sitten toinen on tämä psalmi 78. Ja 3-7. Niin tämä juutalaisilla oli se, että he pienestä pitää opettaa lapsia, kertoo niistä ihmetteoista, heillä on ne juhlat ja kaikki niin kuin se historia. Ja niin kuin Raamatus paljon kehotetaan kertomaan, niin kuin, että isät kertoo lapsille ja opettaa, niin täällä on just tämä tämmöinen, että niin mitä olemme kuulleet, minkä olemme saaneet tietää ja mitä isämme ovat meille kertoneet. Sitä me emme heidän lapsiltansa salaa, vaan me kerromme tulevalle polvelle Herran ylistettävistä teoista, hänen voimastansa ja ihmeistänsä, jotka hän on tehnyt. Sitten 6. jae, että jälkipolvi saisi ne tietää, saisivat tietää vastaedes syntyvät lapset, ja nekin nousisivat ja kertoisivat niistä lapsillensa. Niin nämä panisivat uskalluksensa Jumalaan, eivätkä unohtaisi Jumalan tekoja, vaan ottaisivat vaarin hänen käskyistänsä. Tämmöinen oli tämä mun todistus. Ja todellakin kannattaa rukoilla, jos teillä on lapsia, lastenlapsia, niin kuin lasten puolesta ja lastenlasten ja kertoo heille Jumalasta. Ja myös yrittää itse elää niin kuin hyvänä esimerkkinä ja rakastaa heitä. Aamen. Mä laulan tähän seuraavaksi semmoisen laulun. Tämmönen psalmi 23. Onko minulla sanottu? Ei ole. Tää on Ajattelin, että en ole tahditon. Mitä? Ajattelin, että minä en ole tahditon. Psalmi 23. Tää on Raamatusta nämä sanat. Mutta tämän sävelen mä oon niinku itse säveltänyt vuonna 2017. Ja tässä musta kiteytyy hyvin kaikki se, mitä niinku Jeesus on minullekin. Vie minut lepäämään.
Amen. Kiitos Anne tästä todistuksesta. Ja se oli todella tärkeää, mitä sä sanoit näistä nuorista, että meidän todellakin täytyy kiinnittää huomiota siihen, että nuoret on se seuraava sukupolvi ja ottaa heidät mukaan seurakuntaan toimintaan. Et siinä mä sanon, että meidän täytyy tehdä parannusta, että meidän täytyy ottaa ne nuoret todella tänne mukaan. Ja ennen kuin mä sanon muutaman sanan, minkä mä sain sydämelle, niin tulevista tilaisuuksista sen verran, että meillähän oli mahtava keskiviikkopäivä. Meillä oli Helsingin rukousvartio täällä ja varmasti muissakin seurakunnissa oli, mutta meillä oli virallisesti se kokous täällä sitten kello 19, joka lähetettiin Facebookin kautta ja kiitos Herralle, että Herra oli siellä läsnä. Ja se on tärkeä, se rukous on se tärkeä avain, että siellä sitten rukoiltiin täällä seurakunnassa, koko yö oli muutamat rukoilemassa, että siinä on se avain tähän herätykseen ja siihen, että ihmiset pelastuu. Ja sitten ensi sunnuntaina on todistuskokous ja sinne olet tervetullut mukaan ja se on myös se löytyi teemalla ja siellä ihmiset kertovat sitten, että mitä he ovat löytäneet ja ovatko löytäneet toivon, armon vai mitä ovat löytäneet. Ja tosiaan meillä oltiin eilen meidän seurakunta ja sitten oli Ankkuriseurakunnasta ja sitten oli muistakin seurakunnista väkeä tuolla Mosaikkitorilla Vuosaaressa ja siellä oli hyviä kohtaamisia. Monia ihmisiä saatiin kohdata ja siitä olemme tosi iloinen, että nyt on Suomi auki evankeliumille. Sitä on nyt ympäri Suomea on tullut uskoon ihmisiä ja pelastunut ja on tänä päivänä mahdollisuus tulla uskoon sille, joka ei usko Jeesukseen. Mutta on monia ihmisiä nyt pelastunut ja hyvin helppo oli puhua evankeliumia. Ja se mikä kaikista tärkeintä oli siinä, että me saatiin todistaa Jeesuksesta, saatiin todistaa siitä, mitä Jeesus on tehnyt minun elämääni. Eli se on kaikista tärkein todistus. Niin kuin Anne tässä just kertoo, että mitä hänen elämässä on ollut, niin se on kaikista tärkein se, että sä kerrot niille ihmisille, joita sä kohtaat, mitä Jeesus on sinulle tehnyt. Ja se oli niin kuin se avain. Ei ole kysymys meistä. Ei ole kysymys siitä, että mikä meidän tunteet on tai minkälainen meidän oma elämäntilanne on. On kysymys siitä, että sinä kohtaat ihmisenä toisen ihmisen ja sillä tavalla tuot sen Jeesuksen siihen lähelle. Jeesus Kristus on itse luvannut olla siinä todistustilanteessa mukana ja Pyhä Henki on se, joka todistaa Kristuksesta. Eli kyse on vain Jeesuksesta. Kyse ei ole minusta, ei sinusta, vaan siitä, että se todistus, mikä me tuodaan, niin se saa niin kuin koskettaa ihmisiä. Ja itsekin hämmästyin siitä, kun todistin Jumalan rakkaudesta, miten minä koen niin kuin sen asian, että Jumalan rakkauden koen, niin siinä olikin sitten minun edessä seisoi ihminen, joka sanoi, että häntä ei kukaan rakasta. Ja ihmeellisesti Jumala johdattaa niitä keskusteluja. Ja se tärkein asia, että mitä me tehdään, niin kun me todistetaan Jeesuksesta, niin se on, ja ollaan seurakunnassa yhteydessä, että me tullaan kaikki nähdyksi, kuulluksi, hyväksytyksi ja toinen toisillemme. Me tullaan niin kuin näkyväksi. Raamatussa sanotaan ensimmäisessä Mooseksen kirjassa 2:25, että kun Aadam ja Eeva oli paratiisissa, he eivät tunteneet häpeää siellä, kun he olivat Jumalan yhteydessä. Mutta sitten myöhemmin Jumala kysyy sitten Aadamilta, kun hän on langennut syntiin jo, kysyy häneltä, että Jumala kutsui miestä ja sanoi hänelle, missä sinä olet? Missä sinä olet? Jumala kysyy häneltä, missä sinä olet? Ja minä kuulin sinun äänesi puutarhassa ja pelkäsin, sillä minä olen alasti, siksi piilouduin. Se on se häpeä, mikä saa ihmisen piiloutumaan Jumalalta, synnin häpeä. Ja kun me ollaan niin kuin, me yritetään kaikin voimin ehkä piilotella sitä, että mitä me ollaan tehty, niin kuin Aadam, hän meni piiloon.
Hän meni Jumalaltakin piiloon. Mutta niissä kohtaamisissa, kun me kohdataan ihmisiä, ja tässäkin niin kuin Jumala haluaa sinut kohdata, niin sinä voit tulla näkyväksi. Jumala kysyy, että missä sinä olet. Hän haluaa sinua kohdata tässä hetkessä. Se piilottelu, niin se vie hirveästi voimia. Ja se semmoinen niin kuin salailu ja peittely ja silleen. Mutta kun Jumala haluaa rakastaa sinua, hän haluaa rakastaa sinua, eheyttää sinua, parantaa sinua. Hän haluaa, että sä tulet näkyväksi. Ei sun tarvitse paeta. Älä mene karkuun, koska Jeesus rakastaa sinua. Et voi olla, että me tunnetaan sisimmässämme kipua ja selittämätöntäkin ahdistusta joskus. Ja ei sille ole välttämättä selitystä, että miksi niin koetaan. Mutta Jumala on se, joka voi sinut vapauttaa sieltä sisimmästä lähtien. Monesti me pyydetään rukousta meidän sairauksiin ja pyydetään sitä ja tätä, perheen ja muuta. Mutta pyydetäänkö me sitä, että Jumala paranna minun sydämeni? Minä eilen törmäsin siellä kadulla sillä tavalla, kun siellä oli kohtaaminen erään henkilön kanssa. Ja hän sitten puhutteli minua ja minä sain puhutella häntä. Ja siinä tuli ilmi tämä, että miten tärkeä se on, että me kohdataan ja Jeesus saa tehdä niitä asioita meidän sydämessä. Ja se oli tosi ihmeellinen kohtaus, kun minä ajattelin, että mä oon siellä vaan todistamassa toisille, mutta sitten toinen tulee todistamaan minulle ja kertomaan, että mitä hän on tehnyt. Näinkin voi käydä. Että Jumala tietää meidät aivan tasan tarkkaan. Ja Jeesus sanoi, että ei yksikään, joka sinua tai odottaa, joudu häpeään. Häpeään joutuvat ne, jotka ovat syyttä uskottomia. Psalmi 25:3. Että jos me odotetaan Jeesusta, niin me ei tulla häpeään. Ja mä jotenkin täältä Markuksen evankeliumista täällä on 14:3-9. Katsotaanpas tästä, mitä tässä on vielä. Täällä on vähän pimeitä. Saisiko tänne valoja? No niin, nyt valkeus tuli. Markuksen evankeliumi 14:3-9. Kun Jeesus oli Betaniassa aterialla Spitanisen Simonin talossa, sinne tuli nainen, jolla oli alabastaripullo täynnä aitoa kallista nauhoitusöljyä. Hän rikkoi alabastaripullon ja vuodatti öljyä Jeesuksen päähän. Jotkut paheksuivat tätä ja sanoivat toisilleen, miksi tämä haaskaus? Olisihan tämän öljyn voinut myydä yli 300 denaarilla ja antaa rahat köyhille. Ja he moittivat häntä, mutta Jeesus sanoi, antakaa hänen olla, miksi pahoitatte hänen mielensä? Hän teki hyvän työn minulle. Ja niin edelleen se jae loppuun. Ja sitten Johanneksen evankeliumista 11. luvusta. Tämä sama Maria oli siinä tilanteessa, kun hänen veljensä oli kuollut. Ja hän oli tässä vuodattanut sydämensä Jeesukselle. Laittoi sitä alabasteriöljyä Jeesuksen päähän. Se on ja kallista vielä. Se on mitä suurin rakkauden osoitus Jeesukselle. Ja sitten toisessa tilanteessa tämä sama henkilö, niin hänen veljensä on kuollut. Ja sitten he sanoo siinä siskonsa kanssa, että jos sinä olisit ollut täällä, niin hän ei olisi kuollut. Mutta silti Jeesus kohtasi tätä perhettä, tuli siihen tilanteeseen ja vaikka he olivat surun murtamina, niin Jeesuskin tuli siihen ja Jeesuskin itki. Tässä tuli myös se, että Jeesus oli ihmisenä siinä läsnä. Hän oli läsnä näille sureville. Jeesus itki. Tämä on minua puhutellut vuosien ajan tämä asia ja mä en oikein tajunnut sitä, että kun sä oot siinä rinnalla, toisen ihmisen rinnalla, niin se tarvitaan sitä. Hän oli läsnä siinä toisten surussa, siinä kun he surivat sitä kuollutta. Ei hän ollut iloinen tai jotakin sanonut halleluja tai näin, vaan hän oli ihmisenä ihmisen rinnalla.
Jeesus itki. Ja sitten kun hän tuli sinne haudalle, hän sanoi, Johannes 11:39, Jeesus sanoi, ottakaa kivi pois. Ja tosiaan nämä Martta ja Maria, niin he luotti silti Jeesukseen, mutta he ei tiennyt, että mitä Jeesus tekee. Ja Jeesus sanoi, että enkö minä sanonut sinulle, että jos uskot, niin sä saat nähdä Jumalan kirkkauden. Ja sitten Jeesus kiitti siinä Jumalaa, kiitti Jumalaa siitä, että Jumala tekee. Ja että tämä todistaa siitä, että Jeesus on Jumalan poika. Sen sanottuaan hän huusi kovalla äänellä, Lasarus, tule ulos! Lasarus, tule ulos! Kuollut tuli ulos ja jalat ja kädet siteisiin käärettynä, ja hänen kasvojensa ympärille oli kääretty hikiliilina. Jeesus sanoi heille, päästäkää hänet siteistä, antakaa hänen mennä. Jeesus sanoo meillekin tänä päivänä, että tulkaa ulos sieltä. Hän haluaa nostaa sinut. Mitä tahansa niin kuin on meidän elämässä ja onko semmoisia asioita, jotka saattaa tuottaa häpeää tai se, että me piilotellaan niitä asioita meidän elämässä, mutta Jeesus tänä päivänä sanoo sinulle, tule ulos, että minä rakastan sinua. Hän haluaa kohdata sinut ja sinä saat tulla näkyväksi. Ja Jeesus on luvannut antaa sinun syntisi anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Sä saat uskoa, että Jeesus rakastaa sinua tässä hetkessä. Hän on niin kuin tullut sinua kohtaamaan. Hän on täällä. Hän on sinua varten täällä. Kyse on Jeesuksesta, ei meistä. Ei siitä, kuka palvelee tai kuka tekee mitä tai kuka sanoo. Kyse on Jeesuksesta. Siitä, että hän saa tehdä meidän elämässä niitä tekoja, niitä ihmeellisiä tekoja, mitä hän tässäkin kohdassa teki. Saat odottaa, että Jeesus tekee ihmeitä sinun elämässä. Kuunnellaan vielä tähän yksi laulu.
otetaan tässä vaiheessa vapaaehtoinen rahalahja seurakunnan työn tukemiseen. Meidän seurakunnan työ perustuu vapaaehtoisiin lahjoituksiin. Sitten tuolla jossakin seinällä on vielä MobilePay-numero, en muista sitä valitettavasti ulkoa, niin sitäkin voi käyttää. 48386, kiitos. Eli lauletaan vielä. Lauletaan hei se on kuule siellä se Armo Suuri. No niin, armosta sitten ja joo. Sitten saat vapaaehtoinen lahja. Amazing Grace. Amazing Grace, vanhoilla sanoilla. Tässä on 4 säkeistöä. Aplodit Antille ja Mikan. Antti ja Mika on Korhosia sukunimeltään. Suomen suuri suku. Suomen suuri suku. Antti on 94-vuotias. Hän soittaa 3 kertaa päivässä viulua. Siinä on ja sitten varmaan tässä vaiheessa voi mainita viulistin iänkin, että se on kyllä reilusti yli 90, että se on kyllä aika hieno homma. Hän kyllä itse aina sanoo, että hän on vielä nuori poika. No, joo, nuori poika. No niin, kiitos, että meillä on tämmöistä nuorisoa täällä mukana. Ja sitä paitsi eihän meidän mieli mihinkään vanhene, että näin se on, että meissä on monta kerrosta. Mutta kuunnellaan seuraavaksi Jaakon puheen. Jaakko, tuu tähän, niin rukoillaan vielä. Kiitos Jeesus siitä, että sinä puhut sanasi kautta tänä päivänä. Ja Herra, kiitos siitä, että annat Jaakon sen sanaa, mikä hänen sydämeen laskenut, niin Herra, tuo meidän sydämiin oikein. Ja Herra, kiitos siitä, että sä vahvistat meitä sanasi kautta. Siunaa Jaakkoa tässä hetkessä, anna hänelle voimia Isä Jeesuksen nimessä. Amen. Ole hyvä, Jaakko. Seurataan vielä tämä kannettu rahalahja ja rukoillaan. Nyt on vähän, sanotaan näin, että joutuu kamppailemaan sen kanssa, mistä aikoo puhua. Kiitos Herra siitä, että seunaat tämän rahalahjan, joka on seurakunnan työhön kerätty, Herra. Kiitos siitä, että sinä, Herra, todellakin siunaat nämä varat. Annat niiden olla evankeliumin eteenpäin menemiseksi niin täällä Vuosaaressa kuin muuallakin, Isä Jeesuksen nimessä. Amen. Joku tuossa viikolla jo kysyi, että
mistä mä saarnaan sunnuntaina. Ja tää on ehkä itselle niitä yksi vaikeimpia aiheita saarta. Nyt loppuu jo nenäliinatkin kesken. Nimittäin päivän teemana siitä huolimatta, että olen itse flunssassa ja migreenissä tällä hetkellä, niin on mitä tahdot, että sinulle tekisin, tahdotko tulla terveeksi? Ja tuossa viime viikon loppupuolella, tämän viikon alussa, kun mä niin kun mietin, että mistäköhän mä nyt puhuisin, niin jotenkin niin sellainen ajatus siitä, että mission aikana ei ole, se pitää olla evankelioiva puhe. Ja sitten mikä evankeliumeista olisi sellainen, niin kuin, minkä mä koen itselleni ja mikä koskettaa minua, niin se on nämä Jeesuksen kohtaamiset ihmisten kanssa. Ja erityisesti ne kohtaamiset, missä hän kohtaa jollakin tapaa sairaita ihmisiä. Tässä esimerkit, joita otan nyt päivän tekstiksi, ovat fyysisiä sairauksia, mutta samalla muistutan siitä, että meidän tulee muistaa se, että monesti ne asiat, mihin me kaivataan Jumalan kohtaamista, mitä me kaivataan, että mitä Jumala meille tekisi, eivät ole fyysiseen terveyteen liittyviä. Mulla itsellä ne hyvin usein ovat fyysiseen terveyteen liittyviä, mutta samalla saa todeta, että monesti kun tapaa ihmisiä, niin siellä on sellaisia henkilöitä, jotka ovat fyysisesti elämänsä kunnossa niin sanotusti. Tuolla pyörii muun muassa toi Tuukan huippukoripalloilija. Ja siis ne, että ihmiset eivät välttämättä edes tiedä tarvitsevansa jotakin. Niin tää on niinku se lähtökohta, mistä lähdetään liikkeelle. Ja otetaan Raamatusta esille Markuksen evankeliumin 10. luku. Ja sieltä loppupuolelta, jos mä nyt sanon 46 jakeesta, niin se menee ehkä vähän pieleen, mutta eipä mennytkään. Eli jakeesta 46 Markuksen evankeliumin 10. luvusta eteenpäin luetaan. Sitten he tulivat Jerikoon. Kun Jeesus lähti sieltä opetuslastensa ja suuren väkijoukon kanssa, tien vieressä istui sokea kerjäläinen, Bartimaios, Timaioksen poika. Kun hän kuuli, että tuli oli Jeesus Nasaretilainen, hän alkoi huutaa, Jeesus Daavidin poika, armahda minua. Monet nuhtelivat häntä saadakseen hänet vaikenemaan, mutta hän huusi vielä kovemmin, Daavidin poika, armahda minua. Silloin Jeesus pysähtyi ja sanoi, kutsukaa hänet. He sanoivat sokealle, ole turvallisella mielellä, nouse, hän kutsuu sinua. Mies heitti viittansa yltään, hypähti pystyyn ja tuli Jeesuksen luo. Jeesus kysyi häneltä, mitä tahdot minun tekevän sinulle? Sokea vastasi, rappuuni, että saisin näköni jälleen. Silloin Jeesus sanoi hänelle, mene, uskosi on parantanut sinut. Hän sai heti näkönsä ja seurasi Jeesusta tiellä. Tässä tekstissä
tulee tämä kysymys, mitä tahdot minun tekevän sinulle, kun Jeesus on ensin kohdannut Bartimaioksen. Ja kun me mietitään jo sitä tilannetta, missä Jeesus kohtaa Bartimaioksen. Bartimaios oli sokea kerjäläinen. Hän oli siis yhteiskunnan ulkopuolella oleva henkilö. Hän ei ollut arvostettu henkilö, mutta silti Jeesus halusi hänet kutsuttavan hänen luoksensa. Ei ollut sillä yhteiskunnallisella asemalla merkitystä siinä, että Jeesus halusi kohdata Bartimaiosta. Ja sitten Jeesus kysyy tai sanoo, että mene, uskosi on parantanut sinut. Bartimaioksella oli usko, hän tiesi, että Jeesus voi hänet parantaa. Kun me mietitään tätä asiaa, niin monesti tänä päivänä me ajatellaan, että kyllähän kaikki suomalaiset tietävät, kuka on Jeesus ja tietävät kristinuskon perusasiat, että Jeesus on kuollut meidän syntien puolesta, noussut ylös kuolleista ja tulee takaisin omiaan noutamaan ja näin. Mutta eipä se tänä päivänä välttämättä näin olekaan. Tänä päivänä, jos me ajatellaan, niin moni semmoinen asia, mitä ihmiset, jotka on käynyt 80-luvulla koulussa niin kuin meikäläinen, pitävät itsestään selvinä, niin eipä ne olekaan itsestään selvyyksiä. Esimerkiksi mä oon ollut yläkoulussa, kun Neuvostoliitto hajosi. Ja sitä ennen niin oli aika vahvasti tämmöinen ajatus, että oli länsi, Yhdysvallat ja Yhdysvaltojen liittolaiset. Ja sitten oli Itä- ja Neuvostoliitto ja Neuvostoliiton liittolaiset. Ja oli niin kuin tämmöinen idän ja lännen vastakkainasettelu. Mutta tänä päivänä, jos me mietitään, niin miten monta erilaista yhteiskunnallista tilannetta, konfliktia on maailmalla menossa, mitä ei silloin olisi kukaan osannut arvioida, sanoa. Siellä on muuten profeetioita tullut silloin jo näistä tilanteista, mitä nyt on menossa. Mutta kuinka moni otti niistä silloin vaarin? Mä väitän, että aika moni on niin kuin ajatellut, että noi ei koske meidän elinaikaa. Ja tässä nyt täytyy todeta omakin vanheneminen, nimittäin vuonna 1995 mä oon ollut 20. Mitä miehet tekee 20-vuotiaana Suomessa on armeijassa. Ja silloin mun kanssa yhtä aikaa varusmiespalvelusta oli suorittamassa varusmiesdiakonina, en muista henkilön nimeä, mutta mä muutaman kerran tapasin hänet ja hän jäi sitten vielä niin kuin kesällä palveluksen päätettyään, hän oli siis aikaisemmassa saapumiserässä kuin minä, hänen palveluksensa päättyi pääsiäisen aikoihin, niin hän jäi sitten niin kuin kesäksi vielä, että hän oli sotilaspastoreiden ja varusmieshenkilöiden sijaisena sitten niin kuin näissä diakonia pastoritehtävissä ja niin hän sitten joskus kävi iltahartautta pitämässä siellä varuskuntasairaalassakin, missä mä satuin sitten olemaan päivystävänä lääkintämiehenä silloin kun hän tuli ja hänen kanssaan siinä sitten jotakin juteltiin ja yksi asia mitä hän silloin sanoi oli se, että hän on sitä mieltä, että meidän elinaikana, seuraavan 50 vuoden aikana, tulee vielä semmoinen tilanne, että Suomi on konfliktissa Venäjän kanssa. Ja en ainakaan itse osannut siinä vaiheessa vielä. Toki elämän kokemus oli huomattavan paljon niin kuin nuorempi ja pienempi.
mutta ajatella, että tämmöinen tilanne olisi mahdollista. Ja se, että meidän yhteiskunta muuttuu niin hirveätä vauhtia, että moni semmoinen asia, mitä me tänään pidetään itsestäänselvyytenä, saattaakin olla huomenna, että ne ei ole itsestäänselviä. Ja mä luulen, että Bartimaiukselle oli käynyt näin, että hänellä oli ollut elämässä ajanjakso, jossa hänellä oli ollut itsestäänselviä asioita. Nimittäin hän sanoi, että saisin näköni jälleen. Mä en henkilökohtaisesti nyt ole varma, en ole ehtinyt tätä tarkistaa, mutta mulla on se käsitys, että Bartimaios ei olisi ollut koko ikäänsä sokea kerjäläinen. Hänellä olisi tullut elämässä jotakin, mikä olisi ajanut hänet siihen tilanteeseen, että hänen näkönsä olisi lähtenyt ja hän olisi joutunut kerjäläisen asemaan yhteiskunnassa ilmeisesti tämän vammansa vuoksi. Ja se, mitä mä tässä vähän yritin kuvata, että meidän elämä muuttuu ja tulee näitä yllättäviä tilanteita, niin on se, mihin Bartimaios oli joutunut, mihin jokainen meistä tänä päivänä saattaa 1-2 yllättäen joutua. Ja tiedättekö, Jumala Jeesuksen lähettämällä rakastaa sinua niin paljon, että hän haluaa, että juuri sinulla on yhteys häneen. Jos sun asiat tänä päivänä ei ole Jeesuksen kanssa kunnossa, niin sä voit miettiä omalle kohdalle tämän kysymyksen. Mitä tahdot Jeesuksen tekevän sinulle tänään? Se ei ole välttämättä se terveydellinen haaste, mitä mä sanoin, että on itselle aika vaikea niin kuin lähteä tämmöistä terveydellisestä ihmeestä puhumaan, kun on flunssassa ja migreenissä ja kamppailee terveytensä kanssa, jos ei nyt päivittäin, niin viikoittain. Ja sitten mitä tapahtui? Bartimaios sai heti näkönsä ja seurasi Jeesusta, kun Jeesus oli sanonut, mene, uskosi on parantanut sinut. Bartimaios uskoi siihen, että Jeesus voi hänet, Jumala voi hänet parantaa. Ja se, mikä sinun sydämesi asia on, niin se ei ole välttämättä fyysinen terveys. Mutta se, missä sä kaipaat Jumalan kohtaamista, se on uskon asia, että Jumala kohtaa sinut. Jarkki heiluttaa kättä siellä, vai onko teillä on Jalon kanssa joku juttu menossa siellä? Okei, ihan rauhassa. Ja sitten me mennään päivän tekstissä toiseen Raamatun kohtaan. Se löytyy evankeliumista Johanneksen mukaan luvusta 5, luvun alusta. Sen jälkeen oli eräs juutalainen juhla ja Jeesus meni ylös Jerusalemiin. Jerusalemissa on lammasportin luona allas, jota kutsutaan hebrean kielellä Betesdaksi. Ja siihen kuuluu 5 pylväskäytävää. Niissä makasi suuri joukko sairaita, sokeita, rampoja ja näivetystautisia. He odottivat veden kuohuttamista. Altaaseen näet laskeutui aika ajoin enkeli, joka kuohutti veden. Se, joka veden kuohuttamisen jälkeen ensimmäisenä astui siihen, tuli terveeksi, sairastipa mitä tautia tahansa. Siellä oli mies, joka oli sairastanut 38 vuotta. Kun Jeesus näki hänet siellä makaamassa ja tiesi hänen sairastaneen jo kauan aikaa, hän kysyi, tahdotko tulla terveeksi? Sairas vastasi, Herra, minulla ei ole ketään, joka veisi minut altaaseen,
kun vesi kuohuu. Ja kun minä olen menossa, toinen astuu sinne ennen minua. Jeesus sanoi hänelle, nouse, ota vuoteesi ja kävele. Mies tuli heti terveeksi, otti vuoteensa ja alkoi kävellä. Mutta se päivä oli sapatti, niin juutalaiset sanoivat parannetulle, nyt on sapatti, eikä sinun ole lupa kantaa vuodetta. Hän vastasi heille, se joka teki minut terveeksi sanoi minulle, ota vuoteesi ja kävele. Anteeksi, mun on ihan pakko se, joka teki minut terveeksi, sanoi minulle, ota vuoteesi ja kävele. He kysyivät häneltä, kuka se mies oli, joka sanoi sinulle, ota vuoteesi ja kävele. Mutta parannettu ei tiennyt, kuka hän oli, sillä Jeesus oli vetäytynyt pois, koska paikalla oli paljon kansaa. Tämän jälkeen Jeesus tapasi hänet temppelissä ja sanoi hänelle, sinä olet tullut terveeksi. Älä enää tee syntiä, ettei sinulle tapahtuisi mitään pahempaa. Mies lähti sieltä ja ilmoitti juutalaisille, että Jeesus oli tehnyt hänet terveeksi. Juutalaiset alkoivat vainota Jeesusta sen tähden, että hän teki tällaista sapattina. Mutta Jeesus vastasi heille, minun isäni on tehnyt työtä tähän asti ja tekee yhä, ja niin teen minäkin. Tämän takia juutalaiset vielä kiihkeämmin halusivat tappaa hänet. Koska hän ei ainoastaan rikkonut sapattikäskyä, vaan myös kutsui Jumalaa omaksi isäkseen, tehden itsensä Jumalan vertaiseksi. Tässä tekstissä me huomataan se, että Jeesus ei toiminut väkisin. Tahdotko tulla terveeksi? Eilen mä keskustelin tästä aiheesta erään seurakuntalaisen kanssa ja hän sanoi mulle, että kukapa ei tahtos tulla terveeksi. Ja kyllä ainakin itse täytyy sanoa, että kun terveydentilan kanssa kamppailee, niin tahtoisin tulla terveeksi. Mutta tässä on myöskin se toinen puoli. Jumala tietää meidän sydämemme. Ja joskus olikohan, jossakin tilanteessa meidän seurakunnan vanhimmiston jäsen Keinäsen Antero, joka näön kanssa on vuosikaudet kamppailut, niin sanoi, että hän on onnellinen siitäkin, että Jeesus ei ole häntä parantanut, koska se on pitänyt hänet yhteydessä Jeesukseen. Ja mä itse sain tästä Anteron sanasta itselleni lohdutusta. Ja se, että mä tahdon tulla terveeksi, on mun tahtotila. Mutta se, että Jumala ei paranna minua sillä tavalla, että mä oisin vapaa kaikesta sairaudesta, on myöskin Jumalan rakkautta, jolla hän tekee minusta nöyrän ja häntä tarvitsevan. Ihmisillä voi olla erilaisia asioita, millä Jumala tekee heistä häntä tarvitsevan. Tässä Raamatun kohdassa me huomataan, että tämä rampamies, jonka Jeesus paransi, ei tunnistanut Jeesusta heti. Hän ei tuntenut Jeesusta, mutta hän koki sen terveyden. Hän sai sen, että kun häneltä kysyttiin, tahdotko tulla terveeksi, niin hän sanoi, että ei ole ketään, kuka häntä auttaisi, mutta että kyllä hän haluaisi tulla terveeksi. Hän sai kohdata Jumalan avun. Kun me ajatellaan
niin tänä päivänä ihmisillä ne tarpeet, missä he kaipaa Jumalan kohtaamista, ne voi olla hyvin erilaisia. Ei välttämättä tunneta Jumalaa, niin kuin tässä jo aikaisemmin on puhuttu. Niin ei ole sitä tietoa, miten minä saan Jumalaan yhteyden. Ja sen tähden ehkä myös on vuosia kamppailtu niiden ongelmien kanssa, niiden asioiden kanssa, johon tarvitaan Jumalaa. Tai sitten Jumala viisaudessaan on kohdannut eri tavalla vetäen yhteyteen kanssaan, sellaiseen tiiviiseen yhteyteen, että minä pidän sinusta huolen. Minun armossani on sinulle kylliksi, vastasi Jumala, kun Paavali rukoilemalla rukoili, että pistin häviäisi hänen elämästään. No, kun me mietitään tätä tilannetta, niin kuitenkin sitten myöhemmin Jeesus ja tämä rampamies kohtasivat ja rampamies tunnisti, että Jeesus oli se henkilö, joka häntä oli auttanut. Ja sitten siinä tilanteessa, me ollaan siis tilanteessa, että hän menee kertomaan, että kuka häntä on auttanut ja Jeesusta aloitetaan, Jeesuksen vainoaminen alkaa. Mutta kun me mietitään, että mitä tämä tunnistaminen tarkoitti tälle ihmiselle, niin sehän tarkoitti sitä, että hän tunnusti Jeesuksen parantajakseen, tarpeidensa täyttäjäksi. Ja sitten kun me lähdetään miettimään sitä, että miten ihminen voi kohdata Jeesuksen. Tänä päivänä ei ole siis itsestään selvää se, että olisi tieto siitä, kuka Jeesus on, mitä hän on tehnyt, miksi me tarvitsemme Jeesusta. Me lähdetään tämmöiselle tarinamatkalle nyt. Siinä tarinassa on iso ja vahva Jumala, joka luo ihmisen omaksi kuvakseen. Hän rakastaa omaa kuvaansa aivan äärettömän paljon. Jos te ajattelette, että on teille tärkeä ihminen, te rakastatte häntä hyvin paljon. Samalla tavalla Jumala rakastaa juuri sinua. Niin, että sitä ei voi sanoin kuvailla sitä, että miltä tuntuu, jos yhteys tuohon ihmiseen katkeaa. Sitä surun määrää ei voi sanoin kuvata. Ja niinpä sitten, kun ihminen ei ymmärtänyt sitä, että Jumala rakastaa häntä ja haluaa olla yhteydessä häneen, vaan teki sellaisia asioita, jotka olivat Jumalan tahdon mukaisia ja saivat tuon yhteyden häneen katkeamaan, niin se ei poistanut sitä Jumalan rakkautta ihmistä kohtaan. Jos me ajatellaan, että meidän elämässä saattaa tulla sellaisia asioita, jotka joskus vähän etäännyttää, että kyllä mun täytyy ainakin rehellisyyden nimissä myöntää, että vaikka mä Tiinaa älyttömän paljon rakastan ja me on 20 vuotta vähän reilusti oltu naimisissa ja kohta 22 vuotta siitä, kun me on alettu seurustelemaan ja vähän vajaa 25 vuotta, kun me on tunnettu, niin välillä tulee semmoisia tilanteita, että hei oikeesti, että miksi sä teet noin, tai miksi sä ajattelet noin, että mä ajattelen asiasta ihan eri tavalla, tai mä haluaisin tehdä tämän asian
ihan eri tavalla. Mä en tiedä, toi juliste varmaan kaikkien mielestä on tossa ihan hienosti. Se oli Tiinan idea, että se siirretään siihen. Mun mielestä se olisi voinut olla niinku ihan täällä näin. Ja mun piti lähteä tonne hotellihelpotukseen sen takia, että mä en sano hänelle pahasti tästä asiasta. Siis inhimillistä on se, että me ajatellaan asioista eri tavalla. Mutta miten tämä liittyy tähän meidän matkaan, niin se liittyy siten, että vaikka meillä ihmisillä välillä tulee niin kuin ajatuseroja ja saattaa tuntua, että se rakkaus vähän niin kuin viilenee tai ainakin rakoilee, niin Jumalan rakkaus ihmistä kohtaan ei rakoile. Koska Jumala on luonut ihmisen ja hän on rakastanut luodessaan luotuaan niin paljon. Hän on muuttumaton. Me ihmiset ollaan hyvinkin ailahtelevaisia välillä, mutta Jumala ei ole ailahtelevainen. Hänen rakkautensa ihmistä kohtaan ei katoa eikä rakoile. No niin, mutta siis kun ihminen tietoisesti lähti kulkemaan eroon Jumalasta, tarvittiin joku semmoinen asia, että millä tämä, jotkut kuvaavat sitä niin kuin tämmöiseksi kuiluksi, että täällä reunalla on Jumala ja täällä reunalla on ihminen ja tässä on se kuilu siinä välissä ja sitten, että millä siitä päästään yli, ei millään, ei hyppäämällä, ei alas menemällä, kun seinät on jyrkät ja näin. Mutta se, että me kuitenkin niin kuin, tarvitaan siihen sitä yhteyttä, tai me ei välttämättä tiedetä tarvitsemamme, mutta Jumala tietää, että me tarvitaan. Ja sitten vieläpä Jumala tarvitsee sitä yhteyttä. Hän haluaa olla yhteydessä. No niin, sitten Jumala mietti, että kun ihmiset elää sillä tavalla, että he ei välitä hänestä, että millä hän saisi niin kuin osoitettua tätä välittämistä. Sen tähden Jumala lähetti poikansa Jeesuksen Kristuksen maan päälle elämään yhteydessä häneen, elämään yhteydessä ihmisiin, niin että Jeesus tuo esille sen Jumalan suuren rakkauden. Raamatussa Johanneksen evankeliumissa vähän aikaisemmin kuin mitä tämä kohtaaminen täällä Betesdan altaalla luvussa 3 on kohtaaminen Nikodemus-nimisen fariseuksen kanssa. Fariseukset olivat näitä kirjanoppineita lainopettajia, jotka eivät oikein olleet väleissä Jeesuksen kanssa. Ja tässä Betesdan altaan kohtaamisessa me huomataan, että miksei, koska Jeesus vähän niin kuin toimi radikaalilla tavalla näiden fariseusten mielestä. No niin, Nikodemus oli sitten kuitenkin kiinnostunut siitä, että miksi Jeesus on tullut maan päälle ja mitä niin kuin, mihin Jeesusta tarvitaan ja että mikä on se niin kuin Jumalan todellinen tahto ihmisiä kohtaan, että onko se mitä lainopettajat opettavat vai mitä se on. Ja niinpä siis sitten Nikodemus arkana miehenä yöllä meni Jeesuksen luokse ja kysyi, että mikä on homman nimi. Ja Nikodemus sitten kertoi asiasta ja siellä 16. jakeessa luvussa 3 sanotaan näin, että sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainut-syntyisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma pelastuisi hänen kauttaan. Sitä, joka uskoo häneen, ei tuomita, mutta se, joka ei usko, on jo tuomittu, koska hän ei ole uskonut Jumalan ainut-syntyisen pojan nimeen. Ja näin ollen siis Jeesus tuli maan päälle
sen tähden, että ihmisillä olisi yhteys Jumalaan uudelleen. No, mutta kun Jumalan yhteys edellytti Jumalan tahdossa elämistä, ja Jumala ei ollut tyytyväinen siihen, että ihmiset elivät hänen tahtoaan vastaan. Tarvittiin siis joku, joka eli hänen tahtonsa mukaisen elämän. No mikä oli seuraus Jumalan tahdon mukaisesta elämästä? Iankaikkinen yhteys ja elämä Jumalan yhteydessä. Mikä oli seuraus Jumalan tahdon vastaisesta elämästä? Se oli kuolema. Iankaikkinen ero Jumalasta. Ja niinpä Jeesuksen piti kuolla kaikkien ihmisten puolesta, että heillä olisi yhteys Jumalaan. Jeesuksen sovitustyön vastaanottaminen sinun elämääsi tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että sinä saat pahat tekosi Jumalan silmissä anteeksi. Ja sinulla on yhteys Isään Jumalaan. Iankaikkinen yhteys. Sinua ei tuomita iankaikkiseen eroon rakastavasta Jumalasta. Ja mä katson, että paljon kello on. Se on 1:30. Okei. Meillä on varmaan vielä muutakin ohjelmaa kuin minun saarna, joten minä käyn lopettelemaan saarnaa tähän kohta puoliin. Mutta tehdään niin, että teillä on varmasti sellaisia asioita, mitä te toivotte, että Jumala kohtaisi teitä. Teillä on ehkä terveyden kanssa haasteita, ehkä jonkun elämäntilanteen kanssa haasteita. Ja se, että meillä on yhteys Jumalaan, tarkoittaa sitä, että me saadaan tuoda niitä asioita Jumalan tietoon ihan ääneen. Jumala tietää ne asiat, mutta hän rakastaa kuulla lastensa ääntä, jolloin me saadaan kertoa ne asiat myöskin ääneen. Ja me tehdään siis niin, että me käydään rukoilemaan. On sun asia se, että sä haluat kohdata Jeesuksen tänään ensimmäistä kertaa. On sun asia se, että sä kaipaat terveydellistä parantumista. On sun asia se, että sä tarvitset jossakin asiassa viisautta Jumalalta. On sun asia mitä tahansa näiden välistä tai jotakin aivan muuta. Niin tänä päivänä mä uskon, että Jumala haluaa kohdata sinua, kun sä tulet nöyrällä avoimella mielellä hänen eteensä. Tehdään niin, että mä pyydän Tiina tänne mun kanssa rukoilemaan ja me käydään rukoukseen ja me ei nyt oteta niitä aiheita ääneen tässä, mutta tämän tilaisuuden jälkeen on rukouspalvelu, jossa esirukouspalvelijana toimivat henkilöt voivat rukoilla sun puolesta. Joten mä pyydän, että älä lähde kotiin ennen kuin sun puolesta on rukoiltu, jos sulla on sellaisia asioita, että sä koet, että tässä sä kaipaat, että Jumala tekee jotakin. Tai että sä koet, että sun asiat ei ole ollut Jeesuksen kanssa kunnossa ja sä haluat tänä päivänä, että ne tulee kuntoon. Mä pyydän, että me painetaan jokainen nyt päämme alaspäin ja sit mä pyydän, että tämmöisellä vanhalla vapaa-kirkollis-helluntailaisella vapaa-kristillisyyden kättä ylös nostamalla merkillä tuot esille, että sinulla on asiaa Jumalalle. Me Tiinan kanssa rukoillaan ja ne asiat on Jumalan tiedossa. Kiitos Herra siitä, että sä tiedät Herra nämä asiat Herra, mitä siellä on Herra.
Sä tiedät, Herra, sydämen kaipauksen, Herra, sinun puoleesi, Herra. Sä tiedät, Herra, ne ihmiset, jotka, Herra, haluavat jättää elämänsä sinulle. Sä, Herra, tiedät ne ihmiset, jotka kaipaavat fyysistä paranemista, Herra. Sä tiedät, Herra, ne ihmiset, jotka, Herra, haluavat jonkin yliluonnollisen merkin siitä, että miten jossakin tilanteessa tulee toimia, Herra. Herra, mä julistan, Herra, terveyttä ihmisten ylle, Herra, Jeesuksen nimessä. Herra, kiitos siitä, että sinä, Herra Jeesus, olet paitsi syntien sovittaja, sinä olet sairauksien parantaja, Herra. Sinä, Herra, voit koskettaa, Herra, tässä tilanteessa ja parantaa, Herra. Kiitos, Herra, siitä, että sä tiedät, Herra, kaikki ne huolet perheen jäsenten puolesta, Herra. Kiitos, Herra, siitä, että sinä, Herra, todellakin, Herra, kosketat meistä jokaista, joka kosketusta sinulta tänään kaipaa, Herra. Joo, kiitos Jeesus. Halleluja. Jeesus, Jeesus. Halleluja. Jeesus, kiitos, että sä näet sen sydämen, joka kaipaa sinua ja Herra, sinun kosketusta tässä hetkessä, Jeesus. Kiitos, että sinä kosketat, Jeesus. Kiitos, että Jeesus, sinä olet siellä lähellä, Herra, tässä hetkessä. Kosketa jokaista, joka nosti käteensä ja kosketa niitäkin, jotka ei ole nostanut. Ja sä näet jokaisen tarpeet, Jeesus. Kiitos, että sinulta tulee kaikki. Kiitos, Jeesus. Halleluja. Jeesus on nähnyt sinut. Hän on nähnyt sinut. Hän tietää sinut. Halleluja, halleluja. Ylistys ja kunnia sinun nimellesi, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Sinä minun rakas tyttäreni, sinä minun rakas poikani. Synty kundu päätit, Jeesus, Jeesus. Kiitos, Jeesus, rakkaudesta. Kiitos, Herra, pyhästä hengestä. Herra, täytä hengelläsi, kosketa hengelläsi. Täytä ilollasi, täytä voimallasi. Tässä hetkessä. Kiitos, Jeesus. Se on kyse sinusta ja Jeesuksesta. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Herra, siitä, että sä lempeästi puhuttelet meidän sydäntä rakkaudella. Kiitos, Jeesus, että saamme nostaa katseemme sinun haavoihisi, sinun kasvoihisi. Kiitos, että parantuminen tulee sinun haavojasi kautta, sinun haavoistasi, Jeesus. Kiitos, Jeesus, että se voi tässä hetkessä ottaa vastaan sen parantumisen Isä Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra, siitä, että sinun nimessä on voima. Jeesuksen nimessä mä julistan terveyttä sinun elämäsi ylle, sinun perheeseesi. Julistan vapautumista, kahleitten kirpoamista ja voittoa, Herra, niissä asioissa, missä tarvitaan voittoa. Sinun perheeseesi, sinun läheisillesi. Isä Jeesuksen nimessä mä julistan voittoa ja, Herra, sitä, että he kääntyy sinun puoleesi. Kiitos, Jeesus, että sinä siunaat meidän läheiset, ystävät ja tuttavat, Herra. Kiitos, Jeesus, että sinun nimessäsi on voima. Halleluja. Kiitos, Jeesus, että sä jokaisen voitelet niin kuin sinun pyhän henkesi voimalla, Herra, todistamaan siellä oman perheen keskellä. Siellä, missä sinä elät joka päivä. Olet todistuksena siellä perheesi keskellä. Kerro Jeesuksen rakkaudesta, kerro hänen ihmeistään, mitä hän on sinulle tehnyt. Mene sinne perheesi luo, kerro siellä. Kiitos, Jeesus, kiitos, ylistys. Tulkaa Hannele ja Mari vielä rukoilemaan tähän näin.
laske sinun kirkkautesi, Herra Jeesus, tämän mission ylleni, että ympäri Suomen saamme kuulla evankeliumia ja että sairaat parantuvat ja sinä näytät ihmeitä ja merkkejä siitä, kuinka sinulla on suuri voima ja valta. Kiitos, että yhteys rakentuu sinun kanssasi voimakkaammaksi ja anna sinun omillesi kaikille sitkeyttä, voimaa ja rakkautta elämään. Aamen. Kiitos Isä, että saamme pyytää sinulta, Herra, että annat meille viisautta puhua sinusta. Viisautta niissä tilanteissa, kun kohtaamme ihmisiä. Että osaamme sanoa heille oikeita sanoja. Kiitos Isä, sinä olet sanallasi luonut tämän maailman. Sinä olet sanallasi sen luonut. Sinä olet antanut sanaani valtavan voiman. Anna meille viisautta ja ymmärrystä, mitä sanoilla voidaan tehdä. Sanalla me voimme sytyttää, mutta sanalla me voimme myös latistaa. Kiitos Isä, että saamme pyytää tätä, että annat viisaan sydämen. Siunaa seurakuntaasi, siunaa Isä jokaista täällä olijaa. Kiitos Isä, että jokainen voi todeta, että Jeesus, minulla on tämä ja tämä asia. Ja Jeesus, sinä kysyt, mitä minä sinulle tekisin. Anna meille viisautta vastata sinun viisautesi mukaan. Mikä on se asia, mikä meillä on tällä hetkellä sellainen, mikä pitää saada hoidettua. Kiitos Isä. Kiitos ja ylistys sinun nimellesi. Amen. Sitten vielä siirrytään seuraavaksi ehtoolliseen. Jarmo, olet hyvä ja tulet tänne vielä. Ja sitten ehtoollisen jälkeen lauletaan yksi laulu. Ja me tallennetaan tätä lähetystä sen takia, että myös seurakuntalaisille, jotka ei ole paikalla, että tämä ei mene suorana lähetyksenä, niin tämä ehtoollisen alun jälkeen lopetetaan tämä lähetys. Ja nyt siirrytään Herran pyhään ehtoolliseen. Ja jokainen, joka on tosiaan uskova, niin voi osallistua ehtoolliseen. Ei tarvitse olla tämän seurakunnan tai vapaakirkkoon kuuluva henkilö. Apostolien aikaan tapahtui ihmeellisiä asioita, kun tuli tuhansittain ihmisiä uskoon. Niin täällä sanotaan apostolien tekojen 2. luvun lopussa. He olivat alati joka päivä yksimielisesti pyhäkössä ja mursivat kodeissa leipää ja nauttivat ruokansa riemulla ja sydämen yksinkertaisuudella, kiittäen Jumalaa ja ollen kaiken kansan suosiossa. Herra lisäsi heidän yhteytensä joka päivä niitä, jotka saivat pelastukseen. Näin Herra Jeesus meitä kehottaa, että me muistelisimme sitä, mitä hän viimeisellä ehtoollisella oveltapsilleen jakoi. Kehotuksen, että pidetään yhtä, muistetaan ehtoollisen yhteydessä oikein erityisesti sitä yhteyttä, minkä Jumala on rakentanut Jeesuksen kautta. Että meillä on yhteys keskenämme, kun meillä on yhteys häneen. Luukan evankeliumissa kerrotaan tästä viimeistä hetkestä. Minä olen halajamalla halannut syödä tämän pääsiäislampaan teidän kanssanne ennen kuin minä kärsin. Sillä minä sanon teille, etten minä sitä enää syö ennen kuin sen täyttymys tapahtuu Jumalan valtakunnassa. Hän otti maljan, kiitti ja sanoi, tästä edes minä en juo viinipuun antia ennen kuin Jumalan valtakunta tulee. Hän otti leivän, kiitti ja mursi ja antoi heille ja sanoi, tämä on minun ruumiini, joka teidän edestänne annetaan, tehkää se minun muistokseni. Samoin hän myös maljan ja aterian jälkeen sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka teidän edestänne vuodatetaan.
jokainen voi ottaa ehtoollista, joka uskoo Herran Jeesuksen, ei ole kirkkokunnasta kiinni, mihin kuulut tai olet kuulumatta, vaan että sinä kuulut Jumalan perheeseen, jos olet ottanut hänet sydämeesi. Mä jään sulle ensin, niin jos sä laulat. Sitten me saamme myös nyt pätkästä tämän lähetyksen tähän kohtaan, mistä me aloitamme tällä ehtoollisen nauttimisen. Ja kiitos siitä, että seurasit meidän lähetystämme ja siunaus. Ota sinäkin siellä kotona ehtoollista ja tee se Herran Jeesuksen